Morjesta taas kaikille ja tervetuloa tämän vuoden viimeisen Ostosmania-jakson pariin. Eli nyt rupeaa olemaan H-hetket käsillä ja pari päivää niin alkaa nuo HK Openit. Katsotaan vielä vähän mitä tuli tälle avovesi- ja retkeilykaudelle sitten tilattua. No, tuossa on vähän, tilasin Kuusamolta vieheitä. Tuossa on itse asiassa yksi kalastukseen liittyvä paketti kanssa. Mutta nämä muut on sitten retkeilyyn enempi. Niin lähdetään tästä isommasta paketista liikenteeseen. Ja katsotaan mitä tämä on syönyt. Joo. Eli ensimmäisenä tämmönen Thermarestin perinteinen, mutta lämpöä hohtava sitten tuo makuualusta, tämmönen haikarimalli. Ei tarvitse sen pyöreän kanssa aina kikkailla, kun sieltä aina se tiukin pää sitten on aina niin rullalla, että siinä vähän aika menee, että se asettuu. Lisäksi tässä on tietysti hyvää se, että tässä on kovempi lämpöarvo kuin siinä minun vanhassa. Ja saattaa olla, että tää on mukavempi nukkua, en ole varma. Ei mulla ollut mitään ongelmia niiden vanhojen kanssa. Mutta tosiaan niin joo, tää hohtaa vähän lämpöä takaisin tää hopeapinnote. Ja tän saa sitten vaikka aukastua näin, niin siinä on hyvä istuinalusta sitten jos haluaa jossain kalliolla istua tai missä hyvänsäkään. Tai sitten vettää parin kertaa auki, niin siihen mahtuu 2 takapuolta. Itse näistä tosiaan tykkään, en oo fani niille ilmatäytteisille, enkä tule koskaan olemaankaan. On kyllä laadukas tuote, niin tämä kulkee sitten jatkossa mukana helppouden ja huolettomuuden takia ennen kaikkea ja monipuolisuuden takia. Eli tuossa makuupussit ja makuualustat videoissa esittelin jo sen Haglöfsin Ursus -9 sekoitepussi, missä on 70% untuvaa ja 30% sitten kuitua. Ja täällä on nyt samaa tuoteperhettä. Ihan täsmälleen samanlainen pussi. Muuten, mutta on tää on -2. Eli se oli -9 se toinen pussi. Eli tää on ihan pikkusen lämpöisemmille keleille, mutta tuonne Lappiin kun lähtee kesälläkin, niin siellä saattaa lämpötila sitten olla 0 asteen 2 pakkasella, niin että tää on ihan pikkusen kevyempi, menee ihan pikkusen pienempää tilaa ja kauheassa solmussa. Eli Ursus -2 190 senttiselle tai 190 senttiä. Pitkä on tämä pussi. Vähän jää jalkopäähän tilaa. Naisilla komfortti +4, miehillä on toi T-limitti. Eli komfortti -2 ja extreme -17. Voi olla vähän liian lämpöinen pussi sitten niin päiväsaikaa ja helleaikaa nukkua, mutta sittenhän tää menee peittona ja makuualustan jatkona. Eli 70% on untuvaa ja 30% on sitä kuitua, niin vähän paremmin sitten pitää tuo kalareissulla ja vaellusreissulla sitten vettä. Mutta en tätä nyt sen tarkemmin esittele. Mulla on tästä samasta pussista, mutta pykälää kylmempiin keleihin tarkoitetusta niin kanavalla jo esittely. Joo, ja täällä lukee 70% kuitua, ei kun untuvaa ja 30% kuitua. Ja tulee tämmöisessä säilytyspussissa, eli untuvapussit säilytetään tällä löyheästi pakattuna.
Ja kuidun voi sitten säilyttää ihan valmiiksi kompressiossa, mutta tosiaan on huomannut, että sekin on viisaampi kyllä vähän löyhemmin sitten säilyttää. Katsotaan sitten seuraava paketti. Pari tuotetta saman merkkistä. Eli tarvetta tai ei, niin uudet vaellus- tai retkeilyhousut, kalastushousut. Tämmöiset ihan perus Helicontexin Woodsman Pantsit. Eli tämmönen taika green black väreissä. Oikein hyviä nämä Helicontexin tuotteet. Näistä on aikaisemminkin kokemuksia ja ainakin yhdet housut löytyy ja minulla ja emännällä on tätä samaa sarjaa itse asiassa takitkin. Eri väriset, kun nekin tässä vilauttaa nopeasti. Ja täältä löytyy itse takki, eli Woodsman anorakki. Tykkään tuo vaelluksilla retkillä käyttää anorakkia ja ihan kalastuksessakin niin tuohon kengurutaskuun saa sitten vaikka viehepakkia ja karttaa, kompassia, mitä sinä sitten haluaa pitää. Hyvän kokoinen iso huppu hyvillä säädöillä. Saa täältä tiukemmalle ja täällä on tiukennus räppänää ja siellä on hyttys. Tai tuuletusaukkoa ynnä muuta. Tämmönen ihan perus anorakki. Samaa sarjaa Helicontexista. Tietysti puolalainen merkki. Ja iso kengurutasku on edessä. Täällä on sitten toiset taskut menee läpi asti. Ja se mikä tästä tekee hyvän tästä mallista niin on se, että täällä lähtee kainalosta. On molemmin päin vetoketjut täällä helmassa ja täällä kainalossa. Eli jos haluat kainaloon tuuletusta, aukaset vähän vetoketjua, niin siellä on tuuletus. Ja sitten anorakeissahan monesti on se ongelma, että sen pukeminen päälle saattaa olla välillä vähän hankalaa. Täällä on helmassa tämmönen nappi ja koko kyljen mitalla oleva vetoketju. Sen kun aukaisee molemmilta puolilta, niin tämä vetää itse asiassa nopeammin päälle kuin tavallisen vaellustakin. Ja tämäkin värissä taika green black. Eli ihan tämmönen perus, siisti, näppärä, kestävä vaelluskautta retkeily ja kalastuskäyttöön tuleva takki. Ja kuten sanoin, niin tätä samaa tuotemerkkiä, perhettä ja mallia löytyy minulta ja emännältä tämmöiset punamustat versiot samaisesta takista siis. Mutta sitten mulla on tätä Helicontexia, niin on vielä sellaiset mustat reisitaskuhousut. Sitten vielä näitten kaveriksi. Tässä on paketti. Mutta ennen sitä pari sanaa. Mulla on tämmönen Apukarsian kelahuoltosetti. Tämän sisältö oli niin luokattomassa kunnossa, että kävi niin sanotusti jo vähän niin kuin tunteisiin. Pistin ruodolle vähän palautetta asiallista. Ja siitä hetkestä, kun he minun palautteeni huomasivat, niin pahoittelivat tietysti kovasti asiaa. Ja seuraavana päivänä jo, nopein paketti mitä minulla on ikinä tullut, niin mulle tuli uusi. Eli siitä tosi hienot kiitokset ja peukut ylöspäin ruodolle. Että oli se nyt kenenkä vika hyvänsä, onko se ollut se tuote tai tuo paketin sisältö niin kuin epäkuranttia tavaraa jo Apulta lähtiessä vai onko se ruodolta lähtiessä vai onko se sitten kuljetuksen aikana mennyt, niin sitähän me emme koskaan saa tietää, mutta ruoto otti kyllä asiasta tosi nopeasti kopin ja heti seuraavana päivänä tuli paketti. Niin aukaistaan tää nyt tässä ihan videolla, katsotaan missä kunnossa tämä tulee ja katsotaan vähän samalla mitä tuo paketti niin kuin pitää sisällä tarkemmin. Eli tämmönen kitti.
Tää näyttää ainakin ihan ehjältä kaikin puoli. Ja siinä toiselta puolelta. Näkyy olevan hintakin 29,90. Minä maksoin kyllä mielestäni enemmän tästä, mutta en ole kyllä varma. Saattaa mennä kyllä oman muistin häiriöön. Ja niin kuin näkyy, niin nämä paketithan on vähän erinäköiset. Mutta syy siihen löytyy siitä, että me tästä aukastaan tämä paketti. Ja otamme tämän tuotteen täältä pois. Voitaisiin ottaa nuokit täältä pois vähäksi aikaa, että ne ei sitten kolise. Eli tommonen puhdistusliina, lenkkiavain, harja. Täällä on esimerkiksi Hyrräkelasta se matoruuvi, helppo putsata. Eli rasvanpoistoaine, Apun oma. Sitten Kela-rasvaa. Kela-öljyä, mistä on korkki jo valmiiksi auki, mikä on vähän erikoista. Toki se täytyy vielä aukasta, koska siellä on se polio. Mutta sitten ruuvimeisseli, ristipää, ottaa auki, kääntää toistepäin, niin siinä on talttapää. Eli näppärä. Kaikki käytännössä mitä Kela-huoltamiseen tarvit, ja näitäkin kun käyttää, siis tämmönen pakettihan kestää vuosia. Ja Kelalle tulee lukuisia vuosia lisää käyttöikää. Mutta se miten me tästä saadaan tuommoinen punainen, niin aukastaan täältä tää vetoketju. Käännämme tämä ympäri. Ja näin. Meillä on tämmönen siisti Kela-huoltosetti, mikä auttaa meitä pitämään keloista huolta, kunhan niitä muistaa sitten käyttää. Mutta tämmönen setti, 30, jos tämmönen maksaa, ja sillä ostat Kelalle 5 vuotta lisää käyttöikää, niin aika hyvä diili on mielestäni. Suosittelen kaikille. Löytyy varmaan monelta merkiltä vastaava. Sitten jälleen kerran ainakin minun mielestä tuo mielenkiintoisin paketti, eli nyt se mitä Kuusamolta tilasin. Eli näin. Jaha, sieltä on tullut uudestaan Kalastajan opas 2024, mikä tuli sen kaupallisen yhteistyöpaketin mukana. Ei haittaa. Mutta sitten tähän itse sisältöön, eli tilasin 20 kappaletta tämmöisiä tosi pieniä viehe- kautta pilkkilukkoja. Käy molempia. Varsinkin tuossa UL kautta kevyt kalastuksessa tosi näppärän kokoisia. Ja pilkille tietysti myös. Sitten lisää pientavaraa. 30 kappaletta tosi pieniä uistirenkaita, vieherenkaita. Noin 30 kappaletta on aina paketissa. Ja sitten hauen kalastukseen tarkoitettuja on 20 kappaletta. Eli näitäkin lisää, kun näitä aina tarvii, kun näitä kuluu ja häviää ja katkee ja poksuu ja räksyy. Niin kuin tiedät. Sitten täällä on eli millä ne Santerin soolodiipit oli tuunattu, niin niitä rosterisia evälippoja, plus sitten oli niissä blade-baiteissä oli niitä evälippoja, niin ostin 2 pakettia niitä. Tässä on aina 5 paketissa niitä samoja lippoja, niin näillä voin yrittää kokeilla, tuunailla kaiken maailman jikijuttuja ja kaikkea mahdollista. Kokeilla ihan vaan, missä nämä niin toimis, mitä vieheitä pystyisi näillä tuunaamaan ja miten ne sitten pelaa. Niin palataan niihin sitten tuossa kesemmällä. Eli semmosia. Loput on sitten kaiketikki. Ei. Mun mielestä niinku tosi hyvä keksintö, varsinkin UL-kalastajille. Näitä saa 2 kokoa.
Kuusamon uistimen verkkokaupasta ainakin ja tehtaan myymälästä. En tiedä mitenkä on jälleenmyyjillä. Käsitys vähän on semmonen, että tämä 14 millinen versio poistuu myynnistä, mutta 24 millinen jää. Eli tämmösiä viehelukkoja, mihinkä ei tarvita solmua. Eli vaan 1,4 senttiä pitkä vaapun eteen kiinnitettävä niin kuin vaappulukko. Ja siihen vedetään vaan lenkki ja pari lenkkiä vedetään suoraksi. Siihen tulee tosi näkymätön, mitään liikettä, uintia haittaava solmu. Niin nämä on tosi hyviä. Näitä pitäisi itse asiassa tilata nyt enemmän, koska näiden tämän kokoisten vaappulukkojen tuotanto käsittääkseni lopetetaan. Mutta siinä oli tuommoista pientavaraa. Sitten katsotaan. No tietysti tonne pohjoiseen jalokalan pyyntiin pari loimulippaa. Eli ihan originelli loimulippa. Ja loimuhopea. On tosi hyviä jalokalan pyyntiin. 7 grammasia. Sitten otin vielä yhden 6 grammasen ja 4 senttisen räsäsen helmen edelleen jalokalan pyyntiin. Sitten otin vielä yhden 5 senttisen ja 11 grammasen helmiräsäsen. Oli niin herkullisen näköinen väri, mitä ei itseltä löydy, niin piti tietysti semmonen sitten tilata. Sitten tietysti legendaarisia Kuusamon uistimen KUF-lippoja, 7 grammasia edelleen jalokalan pyyntiin. Nyt pohjoiseen Tunturijärville, lammille, joille, puroille. Tuon värisen setin ostin. Ja sitten näitä todella herkkuja, millä emäntä minua viime kesänä nöyryytti, mitä tuli viime paketissakin, tuli niitä 7 grammasia. Niin tilasin sitten 10 grammasia. Eli Kuusamon kummaa. Tuommoinen, onkohan tää joku savumuikkuväri tai jotain sinne päin. Nämä on niin pyytäviä, että häneltä tarvitsee pitää veneessä mukana, niin tulee kalaa. Sitten tommonen läpikuultava. Sitten on tommonen valko-oranssi. Ja tietysti papukaija. Ja mitkä jo viime paketin avauksen jälkeen, kun käytiin kokeilemassa Santerin soolodiippiä, niin olisiko ollut alta 3 minuuttia vedossa, kun ensimmäinen 49 senttinen kuha täräytti kiinni. Niin. Sehän herätti taas, että minulla on tietysti nyt niitä diippejä, mitä sain Kuusamolta. Ja sitten on normisantereita, mitä on saanut Kuusamolta 9 senttistä ja 11 senttistä. Ja sitten on semmosia, mitä olen itse tilannut. Niin nyt tilasin sitten ihan normisantereita, 11 senttiä ja 11 grammaa. Niin vähän semmoisilla väreillä, mitkä ajattelin, että tommoseen kirkkaaseen, mutta humuspitoiseen veteen sopisi hyvin. Ja tuossa on yksi aivan takuuvarma ottiväri. Kuten on myös muuten siinä. Kuha tykkää. Ja tämä nyt menee vesistössä kuin vesistössä. On tosi hyvä väri. Ja tietysti perinteinen. Tämmönen nyt löytyy jo, onkohan 3, mitä näitä on ja eri kokoisia. Ja saman värinen. Yksi näistä on se 9 senttinen, niin se on viime kesästä asti ollut vaan käytössä, mutta se on jo niin syöty, että se pitäisi tehdä pinnotteille joku lakkakäsittely. Se on kyllä, kuhat ja hauet ovat sen järsineet kyllä jo ihan ei nyt pilalle tietysti, mutta näkee, että on tullut kalaa. Mutta tämmöstä. Itse asiassa tässä viimeisessä ostosmaniassa ei tämän ihmeellisempää nyt tullut. Eli
vieheitä Kuusamon uistimelta plus pientavaraa tai pientarvikkeita. Ja. Sitten uusi makuupussi. Sanoinko kaikki? Huomauttakaa jos en sanonut. Mutta joo, nyt on tälle vuodelle rahat ja muut varannot ja hyväntekeväisyydet käytetty, niin tämä oli viimeinen Ostosmania-jakso tälle vuotta. Palataan ensi vuonna tämän videosarjan pariin ja jatkossa tosiaan keskitytään sitten enemmän siihen itse kalastukseen ja retkeilykalastukseen ja retkeilyyn ja tietysti vaeltamiseen. Ja tulee tietysti nyt niitä Kelahuoltovideoita, kun mulla on nyt tuossa uusi setti, mutta palataan siihen HK Openin jälkeen. Ja kun kisat on taputeltu, niin sitten lähdetään tekemään joku retkeilykalastusreissu, mutta sitä ennen huoletaan sitten kelat, niin tehdään niistä videoita. Eli hyrräkela ja avokelahuoltovideot tulossa. Mutta ei tällä erää tämän kummallisempaa. Kiitoksia oikein paljon, jos jaksoitte katsoa tänne asti. Minä päästän teidät parempiin askareisiin ja rupean itsekin tässä touhuamaan ja valmistautuun tuohon HK Openin ja meinaan, että varmaan itse asiassa siirtymille pistän vetoon nämä 2 väriä. Se saattaa se hauki hyvänkin kokoinen näihinkin nasauttaa sitten matkalla, mutta sehän meille jää nähtäväksi. Eli varmaan sitten perjantaina alkaa HK Open, sunnuntaina päättyy, niin varmaan tiistaina tai keskiviikkona tulee sitten siltä reissulta video. Eli pari video tulee vielä ennen itse reissua, mutta siinä aikana kun me ollaan jo kisareissussa. Ei mitään, menee turhan löpinäksi taas, niin minä päästän teidät kaikki pois. Oikein hyvää päivän jatkoa kaikille, kesän jatkoa ja HK Openiin ja kaikille muillekin niin oikein kireitä siimoja tasapuolisesti kaikille. Niin kilpakumppaneille kuin kisan väliin jättävillekin kalastajille. Se on seuraavan kertaan. Moi!